Suosittu ja myös kehuttu tai ravintola Pinto Öpstaurant avasi maanantaina sisäravintolan kallioon. Osaitteessa Hämeen tie 28 sijaitseva Pompui B. jatkaa samantyylisen ruoan tarjoilua kuin Pinto, mutta konsepti on erilainen, omistajat sanovat. Tarkoituksena on tarjota taimaalaiseen tyyliin pienempiä annoksia, joista asiakkaat saavat itse koota sopivan paletin, sanoo Jyri Huttula. Tpsu.hs.fi hakuhaulla kuery Jyri Huttula, pilkku toinen omistajista. Kunnolla syödäkseen saa, kun valitsee vähintään kaksi tai kolme erilaista pientä annosta esimerkiksi kasviksia, sanoo puolestaan pääkokki ja toinen omistaja Udom Klebklang. Vähän yhtä, vähän toista, aivan kuten taimaalaiset tekevät, ravintolasta saa kuitenkin myös isoja yksittäisiä annoksia, niin kuin vuonna 2014 kurvissa aloittaneessa pintossa. Mainosteksti jatkuu alla, mainos päättyy pinton annoksista. Kehuja on kerännyt muun muassa laosin kansallisruuaksi nimitetty Larab. Pääraaka-aine on pieneksi pilkottukkana possu, tofu tai nauta. Annos on maustettu mintulla, korianterilla, limellä, ökhilillä ja paahdettulla riisijauholla. Poompuissa aiomme tehdä ruokaa samalla tavalla kuin pintossa, mutta tavoitteena on, että täällä on tarjolla eri annokset kuin siellä, Huttula sanoo puhelimessa. Poompuin erottaa pintosista myös koko, kun pintosissa on 16 asiakaspaikkaa, poompuissa asiakaspaikkoja on jopa 60. Ravintola aloittaa kuitenkin 40 asiakaspaikalla. Pompui Hämeen tie 28 auki mappe kello 11-22 ja lasu kello 13-22 lounas mappe kello 11-15.